taistelu. En mä taistele, mutta mä miekkaa tän. Käy peremmälle, mulla olisi täällä just hyvä malli. Tänne hyvää ja hyvää. Muutama tuolla. Ei se. Tuo on vielä aivan valmis. Ei se sen takia. Joo. Pysy, mutta... Mulla olisi niinku... Tämmönen olisi mun mielestä sulle aika hyvä. Tuois. Tääkin olisi aivan hyvä, mutta... Vielä mä sitä miekosta enemmän tykkää. Joo. Mutta mitä tämmönen lyhyt? No, ei oikein kovin moni halua niinku pitempiäkään. Joo, mutta en mä näin lyhyellä mitään. No mulla olisi siitä tuolla takana olisi sitten niinku semmonen pitempi malli, mitä se on ollut täällä monta vuotta. Kun... Onko se justiin niinku tämmönen samanlainen? On se. Pitempi vaan? Joo. No se? Mä käyn hakemaan. Joo. En mä noista lyhyistä oikein tykkää. Joo. Se on kyllä ihme, että yleensä näitä pitkiä justiin kukaan ei niinku halua. Joo. Onhan se niinku mun mielestä parempi. Kaa! Tuokin tosiaan 5 vuotta tuolla ollut. Tää on ankaran pitkä jo. Joo, en mä mitään välimallia rupia tekemään, että ne on joko pitkiä tai lyhyviä tai sitten jotakin muita. No tää on pitkä. No se nimenomaan on pitkä. No kyllä mä silti tän mieluummin otan. Joo. Mä voin pistää vaikka jonkun pikku alennuksen vielä. Mä sanoin, että mä otan tän. Joo, no en mä sitten mitään Ai alennusta. joo. Että se, sä et niinku vielä sitä saa mukaan, että kun siitä puuttuu tosiaan tuo ja sitten terä on vähän semmonen... Sä et oo saanut 5 vuodessa valmiiksi. Ei kun se on niinku räydääntynyt tai kulunut tuolla kaikki. Niin just. Pyörinyt tuolla varaston puolella. Pistän sitten tähänkin vielä ne sakarat, mitkä siihen lyhyempäänkin olisin pistänyt. Mitä tässä on tuommoista samaa tuhdumista siinä pienessä? Ei siinä pienessä ollut mitään. Joo. Ei, mutta kyllä mä tuotan. Joo. Katsellaan sitten vaikka, kerkeekö sä huomenna hakemaan? No kyllä mä huomenna sitten alkaa aamulla tätä taistelut. Niin. Joo. No, Pistänyt varmasti että on valmiina. joo, kyllä. Katsotaan sitten huomenna. Joo. Hei hei. Jep. Ja hei muuten. No, Pistä huomenna sitten vähän säädyllisemmät housut jalkaan. sulla oli itsellä samanlaiset. Niin onkin, mutta en mä oo minkään taistelun menoskaan. Niin joo. On mulla taisteluhousut, mutta ne on vielä kuivamat. Joo, no hieno homma. Joo. No niin miehet. Eikä se olisi taisteluaika. Kaikki te voitte olla kuolleita tänään, mutta älkää peljätkö kuolla. Niin ja kaikkihan tietää, että mä en ole mikään hyvä taistelija, enkä mä mitään erikoisia liikkeitä osaa.
eikä mä kovin kauan jaksa tapellakaan, mutta miekan kanssa mä oon semmonen taituri, ettei moni mies tiedä. Hei! Jaa, meitä oli vaan 3, ei siinä mitään. Eiköhän mennä. Ihmeköökkö oli halpa. Lyhyt liissu. Rikoksen miekat jättänyt. Voitettiin. Mitähän tuolla aivan vitusta. Noniin. Ja sitä!